Joopa se joo. Turotetaan vähän siihen muaalia tuohon erään rajaan. Ei mene tuota. Kapulat sekaasi. Katoin kiristyy tämä pakkanen. Tätä katoin. Rakkaan Olli. Ihan tuota. Omiksi tarpeeksi. Kaivinkone vissiin, minä tekeekin talavideoita tuolla. Kuuluu ryskyttelevän tuolla meitä. Minä tuossa sahan pihalla, niin meillä oli siinä päällikön tuoma yksi kuorman. Sen kiilasin tuossa. Ja Sitten otin näitä pikkutukkia, siinä otin tämän verran, niin ne otin siitä matkaa. En tiedä miten tämä kuuluu, kun on niin kaukana. Kokeillaan eri kohtaan. Oho. Pannaan tuohon vaakan johtoon roikkumaan tuohon mikki, jos se paremmin siitä pellaas, kun tää tuota takia. No. No, miten se saa tuonne? Tää varovasti laittaa, että se ei tuo väripuu tuolla pyörähä, ettei oo tarvi alkaa uudestaan maalailemaan. No. Siitähän nousi kunnon viuhkakaari. No perkele, että on liukka. No! Sen verran paksua oksia tuossa, että ei huilla tuota kooron läpi. Vien näitä, ei ottaa sieltä sahan vierestä sitten sullia kullekin sellun pilaajalle. Siinä mä sen aikaa viikko ollakin. Ollakin kutakuinkin. Miten sattuhit taas keskelle pinnalle? Kumppanin suuntaan vähän pitkä matka lähden nostelin. Oo. Mihinpä se nuorella keski-ikäisellä miehellä niin on tuota perjantaina kiinni.
Lanssin lopetuspuut on jo kyyvissä tuossa, niin saa pitää. Tuossa näkyy olevan tuossa tällä tausilla saada. Siinä ei pystynyt ne tietokoneella laittamaan tuota. Niinkin noita juontolisia oli harmaana se sarake siinä. Siinä ne pitää tuolla toisella sahalla laittaa, kun siellä se pystyy laittamaan. Erilainen se ohjelma siinä. Se on nuukuuksissa laitettu harmaaksi teitä. Kovia lukemia antaa kyllä tämmöille kortisille. Vähän niin epäilytty. On nämä kyllä tässä ollutkin pikku tukit melko raskaat. Kattakaa nyt asettua joten siihen. Yöllä oli semmonen vatakka tai aamuyöllä, että henkehän alkaa droneja ottamaan matkaa, että se on niin kauhea tuota myräkkä. Ja täällä nyt tuuli juuri yhtä. Täällähän olisi ollut tilaa kuvailla ja lenneskellä. Siellä ei hirveitä. Niin on jätit nuo liukupalat tossa. Tää on vähän jäätä kertynyt tuohon rungon päälle, niin meinaa vähän jyttyytä. Tän nyt on vähän vettä nippuun noita tuloppia tosta. Tää tulee niin, ettenkin ne tulee tuolla liukurautalla. Pukataan vielä vähän eteenpäin noita. No niin, pirun pitkiä nämä. Pikkutuki, niin se tuolla purkutilanteessa sitten on niin hankala. Nousee pystyyn ne niput. On jäätävän painoisia puita. Härrekyyksi. Ei tarvitse laikkaa isoa asetteen. Siinä on hyviä numeroita. Oli tuohon, että oli katsi, piti katsiin olla numero tuossa. Ugh.
Eikö siellä tosiaan joku kyseli, että miten se, mistä numerosta vaan mistä se oli. Näillä nyt ihan sama kuin näiltä, kun minä olen näille, kun nämä on, niin kuin, teille ei niin kuin, merkkaa mitään nämä numerot. Siihen tuli näkyviin sen numero. Tuommoiset on ne leimat. Leimat, niin noilla ei ole niin ulkopuolisille niin mitään merkitystä se on meille vaan, että me tiedetään, että me ollaan oikealla puilla. Mua ei kerro, mitään niin maanomistajista eikä mitään, kun sille on taas eri numero sille maanomistajille. Tai, eli niin eränumeroille se on vielä erikseen se eränumero. Tämä on sitten, nämä neljä numeroa on tosiaan niin tunnisteena sille eränumerolle, joka on sitten 8 numeroa. Näitähän näkee kukaan vain, joka ajelee tuolla. Tämä on sillä sanasia on nämä. Tuossa on tullut äskettäin kahvia joo, ja selasin tuota TikTokia, niin sillä on meidän perhetuttu on tuota kauppaa noita kaari-nimisiä plasmasytkäreitä ja kaikkia semmoisia sytytintarvikkeita. Ja siellä on erilaisia vaihtoehtoja, ne on akulla toimivia USB. USB-C-lataus. Ne on se, kun virtaa on vain, niin niillä on sytytät vaikka 100 metrin tuulessa, niin nuotti, eli siinä kärkien väliin tulee vaan semmoinen valokaari, mikä sytyttää sitten. Käykää vakahtamassa kaari, semmoinen kaarilaitteri, vai mikä se oli sinne tiosolta. Mä voin laittaa sen tuohon. Laitetaan sinne kaverille vähän mainosta tuota menemään niitä. No muutama vuoden niitä myynyt. Joo, kai niinku maahan pohja se taitaa olla. Niille niin erää, jotka metässä kulkee paljon. Ja siinä on kyllä varmaan erähommia, niin siinä on varmaan semmonen sytkeri, että pitää syttyä tuolla. Notskit.
siellä siis nätin kokoisia puita, jotta ne olis valmiiksi jo oikein päin. Ei tarvitsi korollisesti täältä tulla. Laakas Oulu. Kehtaan mitta kaapeli. Jai, laakkaa on tämän verran kirkasta jo tämän keliin. Kirkas keli, ettei kehtaa hirveitä lähtöä. Päivällä täyttä ja yöllä niin paljon kuin pyssyy, niin jota sanottu. Mutta niin tuon laittaa vielä kaksi puuta laittaa semmoista sopivaa. Olisiko siinä semmoinen, missä olisi tyvet tuota tänne päin. Saadaan semmonen nätti, semmonen perkele liukkaa tänne vähän puutettu. Nyt siihen tuli painalla laittaa. Toi älytöntä tuli hyvä. Tulee komia keli. Oho, perkele kun se säikäyttää, kun se pomppaa tuon keulan ylös. Vielä ainakin yhden kerran pomppa. Kuuma on kuin saunassa. Vissiin päässyt vähän liian pitkäksi. Tuli sit perkele sen verran näistä, ettei tarvisi enää alakkaa kolmatta erää tähän sotkeen. Jotta hakkuita tulee, kun se kerran kaivinkone on tekemässä tietä tunne, kun tämä ei täällä nyt kesätien runkoa ole olemassaankaan täällä. Tuleeko sinne jotta hakkuita tuonnekin sitten? No, miten ne tulee? Vinksin vuoksi ja ainakin heikun kehko. Tonnia täältä, niin siinähän on kantavuuskuori.
Näin on hyötyvä olo siihen on puu. Koitapa nyt ottaa jotta. Vielä on vanhan painon rajoitukset on vaakassa. Alkaa pillittelemään tuossa. Tää on ihan muisti aikana tuohon laittattu. Ylikuormavaroitus. Mutta kun se aina alkaa tuossa. Asetuksia tallennessa. Noin. Niin se ei ala tuota. Aina huutelemaan tuossa tyhjäppä. Se alkoi taas huuta. Nyt se on niinku nosturin kanssa. Nyt on niinku nosturin kanssa oikea paino. Silviisi, joo. Paljonko tuossa autossa on? Pitää mulla siihen panna pikkusen lisää. Saatana liukastuu keliin tuli. No pikkusen vain, niin kuin huuteli, että tarvitsisi lisää. Ja tien puolelta matalemmaksi. Luonnollisesti. Siinäpä ne taisi olla. Mittaa vielä. Mittaa vielä kopaasta tuota. Vähän katsois alleen tätä päältä, että niillä on kutakuinkin kettinkien alla. Eihän täällä oo. Meneekö nätisti lähtee kunttaa kyllä irti tuota suosta. Tai tämä on vähän täällä suolta vielä tämmöstä rämmeen laittaa. Oho.
minä se on kuvailuttu. Tässä perkele tilata sen tripodin kameralle, että se tuota, saat kunnon jalustaa sen kiinni. Se on taas viskarsin varressa kiinni. Kauhea solo mun teki tuo kettikin tuo koeen älyyn. Voi pyhää sylviä kaksi muuta kärtiä. Se tietenkin sen tikutti. Osa ala höseltä, häseltä, ei tippu. Jos on tullut pellin kulumaan, kun se tarttuu kiinni aina rekettiin, mikä helvetti. No niin. Vetäisin yletintä liian reilusti, niin saatana hyvä, ettei kyvistä tippunut puhut. Niin liukkaat. Joo. Onpa siinä. Oho. Onpa siihen makoille. Stand by me. Tilaa käyttö ja mikrofoni otetaan tuosta. Mikrofoni otetaan tuosta väliin. Missä se oli se minun maalipurkkiloinen? Saavi tarkistaa nämä. Pysyy nyt kutakuinkin samassa kohtaa. Uikkaa! No sehän jäi sinne piilontu. Sehän jäi piilon, niin minä vähän ounastelinkin. Silläpä rapisee tuota. Lumi mukavasti kengän alla. Jääpä nyt hirveen kaksi.
Melko kivistä kuuluu olevan tuo maisema. Melko lailla jyrskähtelee tätä. Yrittää jo möykkyä sillä kauhan kädellä vettä, niin siitäkö se löysää. Ai ettie, ettie. Ei se solomussa ollut, koska se oli vaan punneilla tuli. Katsotaan minkälainen Raina tästä tuli. Kuuluuko ne yhtään nuo äänet, kun oli tuota etäisyyttä näissä laitteissa. Ei tämä ihan luppa sitä 200 metriä. Tieten ihan jos tälleen niinkö paikallaan on ja tälleen samalle suoralle laittaa, niin silloin saattaa olla. Ja. Mutta tuolle, että kun pyöritään ja siinä välillä käy peltiseinää välissä. Ja me ollaan käytetty tämmösiä näitä Skookman maaleja, oranssia, näitä on vaikka mitään värejä. Niin, noissa merkkauksissa. Niin, mitä minä olen? Niin, kun siinä kun nosturia kun kääntelee ja pyörittelee tuossa, niin sehän siinä on niitä liikkuvia ja muuttuvia tekijöitä niin paljon. Suottaa olla, että se pätkii sen takia, joku tuossa pyörii kuin puolukka sankon pohjalla. Alkaahan sitä tukkiin löytymään pittuutta, kun piti lähteä teettää pikku kontrollitarkastus. Semmosta. Lähdetäänpä lasettamaan tuossa. Noniin. Kahvit on hörsästi, ei muuta kuin työnnä tämän sahaa kohti. Mä tilasin tuota mikä se tuommoinen lapioko se alkaa? Sattuiko mulle lapio huono? Tilasin muutamasta käsityö tai naiselta, joka tekee käsitöinä kaikkia tämmösiä lapasia näihin peltorin nui mikrofoni, tuota tuulisuoja. Mikä siellä on tuolla? Rohiisee ja kolisee. Aa, helvetti se tämä masi-swingi on lähtenyt pyörimään. Svengaa, masi-swingi oli lähtenyt svengaamaan. Minä jo luulin, että mikä se oli. Semmon. Joo, niin tuommoisia tosiaan tilaa siis. Maksaa ne 100 ruunua kappale, mutta maksaa ne tuolta kun tilaat niitä peltorin vasittuja, niitä vanuu niitä tuulisuojia, niin eiköhän tuo oo
Mahtaa se 100 ruunua maksaa se kahden, niin on se 50 ruunua kappaleen maksaa, mutta tuota... Tuommoisen onpahan vähän spesiaalimpi. Tässä ei perkele havuja ollut. Että olisi saanut kuorman tästä, niin se on lähettävä tuonne vähän evakko. Missähän mulla on puheelin? Vars Ärmin telefoni. Kirjoitetaanpä, että siihen ei kukaan tule ainakaan vastaan. Äkkiä vilikasta. Sömeet läpi, että mitä onko tapahtunut mitään mullista. Se on toinen päivä helmikuuta, niin se on, tarkoittaa sitä, että tasan kuukausi ilman nuuska. Ei enää 4 viikon jälkeen, niin tuota... Ei enää käsiin mene tuota kojen lauvan päälle, että otan vaan nuuskapurki. Kotona tulee välillä semmosia hetkiä, kun varsinkin ottaa kahvia tai syöpiä siinä, kun sitten istuskelee ja televisiota kahtoo. Mulla on näköisellä purkki siinä koko ajan, että jos se on, että se vettää oikein tiukille, niin saavi siitä tempasta pussukaan. Ei oo tarvinnut vielä. Nyt sinne on tullut tuonne puita lisää, saatana, niin sitä olisi kuorma tullut. Kuorma olisi havuja tullut. Jaa, mutta minä tiedän tuolla sitten, kun ne on jätetty, niissä ei ollut leimaa niissä puissa, että onkaan ne tarkoitettu energiapuiksi siellä. Mennään tuonne. Jää näitä pikkutukkeja pois. Ei siinä kuormaa vielä ole, kun minä kävin aamulla siinä kääntymässä tuolla tosiaan, niin on näkyy sinne videolla, kun joutuu linkuttamaan. Ollut kuin vähän toista nippua niitä havuja tuossa. On komia, on semmonen oikea Ice Road Truckersi. Meininki. Aavan suon tuolla puolella, niin jossakin on saha. Vai miten se meni se? Laulu. Yksi saha se on tuossa tuon metän takana, mutta siihen ei nyt mennä. Siitä minä tulin niin äskettäin tänne. Tästähän se yksi huora lähtee tuonne. Tuosta jahtitornin kuppaista tuonne, vaan minä oikein tiedä mikä tuleekaan sinne puita tuonne. Pitää ensi viikolla haistotella noita konekuskeja, jos se alkaa sinne jälkiä menemään tuonne. On kyllä sen näköinen. No en minä ole siinä leveyttä sen verran, että niin juuri kärryn kasvoimin päästä.
Täällä on vissiin lumehyppyreitä tehneet tänne. Pojat, nämä, jotka auraa tätä, niin ne on vissiin onko se joku kaveri tai kuka oli aurannut täällä. Se on tehnyt, tuossakin on yksi hyppyri. Tuossa on kans valtava yksi hyppyri, tuossa. Onko sillä hurjaa tasaamaalle, ettei sekin samanlainen norsu olla kuin meikäläinen, niin on kyllä. Takapukki on välittömästi mutkilla, jos meikäläinen tuommoisesta hyppää tasaamaan. Kyllä se vaan kirjaasi. 18 on pakkasta. Nää sanoo, että se on aika pistelevä. Pistelevä keli. Niinhän se on. Tämä oli vähän nylykyttää tässä. Mahtaa auralla se on pukannut tätä auki, kun se on tuolle vinnoon tullut tuo aallokko, niin se on ollut tuota. Siipi käännetty. Vähän ripistelin tähän hiekkaan minä, että jos se tuota vähän pehmiäs tämä pinta tuosta, niin tämä ei jos niin rypyläinen tämmönen kauheeta kun tärryttää. Kaikki ihrat hyllyy. Mikä mulla on lukkopolitiikka täällä. Oho, ne motarijarrukin päälle. Tuleekohan sitä kettä? Tuolta ei siltä tuu kettä. Kyllä minä kokkeilin tänne päin, vaikka se on liukas keli. Totta sieltä tulee hiekottajasta, mutta vaaraa sen verran. Käänty. Ei saatana, nytkö se pysy? Liian aikaisesti sammutin. Peruutetaan takaisin tuonne hiekalle. Ei kun se tuo kärry tuonne hankkeen vastasi pikkusen. Mikä se nelosakseli, kun se oli tuolla valtteessa kiinni. No siinä se nähdään, mikä apu se on hiekottajasta.
No ihan tämmöin heti hurahtaa, kun mersujapa oli jopa tyhjää kiihyttää sen kuorman kanssa. Niin se on liukas. Niin iso apu noista onnusta hiekottajista tuosta, että kun liian aikaisesti laiton pois päältä, niin en ymmärrä miksi, mutta tuota, näin kuten nyt tuli tehtyä, niin heti pysähty. Onneksi siinä oli sen verran, kun oli suoraan jo ajanut, niin vähän matkaa oli jo hiekkaa niin näin suoraan tiesuuntaisesti, niin ei mitään, perrutti hiekan päälle ja pani hiekottajat päälle ja lähti ajamaan vain. Täällä on ihan on laijat ummessa, puoleen väliin asti on tuo toinen kaista on ummessa. Postnurtin ajaa kyllä keskitietä. Tuolla minä en kyllä, miten ne noille... Siis antaa noita autoja ajettavaksi. Ne on suuri osa täällä mitä tulee, niin se on, ne ajaa ratas keskiviivan päälle. Onko se tuotta, kun se on tuo ratti väärällä puolella, niin normi autolla tai omalla autolla ajaa toisella lajalla autoa. Tai toiselta lajalta autoa ohjaavat, niin totta se niin pelottaa tuolla laajassa istu. Se on. Sen verran minä olen oikeanpuoleisella ohjauksella ajanut autolla, että se tuntuu hullulta istua tuolla saatana ojan laijalla. Tuosta ajettiin, niin vissiin jäi yksityiselle nuo koivut tuohon, kun ne on kerran jätetty tuonne. Niitä on niitä samoja, tai ensin sama isä kuin tuossa on helvetti, kuin varmaan 10 eri myyjän puut tuossa tässä Savotassa nyt, mistä näitäkin otin. Nyt tulee lujaasti, että tuo jos lipsahtaa. Niin tästä lähtee sinne tie. Siinä on myös se, minä äsken lastasin niitä puita, niin ja siellä kääntöpaikalla, niin sieltä vissiin yritti tehdä jäätietä semmoisen joen yli sieltä. Mutta niillä tippui semmoinen puja isossa kaivinkone ollut. Olisiko se 8 tonnin tai jotain semmoinen ollut, niin se tippui jäihin sinne. Niin ne vissiin nyt tekivät tuon kautta tuosta, aukasivat tie sinne toiselle puolen jokkeen, niin minä olen käsittänyt. Käsittänyt, vaan pitää käydä ensi viikolla tuolla kattelemassa, mikä se on meininki. Semmosta, vaan minäpä työnnättelin tässä tuota kohti sahaa, eipä tässä oo. Ja tulee puhelukin näkyy justiinsa.